No niin, kiitoksia. Ja nyt kahvitauon jälkeen virkeänä siellä hienon päivän jatkoa ja kasvun eväistä on ollut meillä puhetta ja eväät ei kun paranee. Ja muutamalla sanalla tosi keskeisestä osasta kasvuteemaa niin tänään jatketaan, eli osaavasta henkilöstöstä ja osaavista tekijöistä. Ja meillä on tuossa Eerikin kanssa yhteinen puheenvuoro ja Arpa osui mulle, että aloitan ensin kertomalla teille meidän miitistä ja Erik sitten jatkaa, eli ihan lyhyesti ensin tässä muutama sananen. Ja mistä niitä osaavia tekijöitä sitten löytyy, niin meillä on tässä esimerkkinä meidän Meet-palvelu, eli Meet Food Export Talents, ja me autetaan lyhyesti sanottuna elintarvikeyrityksiä löytämään apukäsiä ja osaajia sinne kansainvälistymiseen ja vauhdittamaan pääsyä sinne kansainvälisille markkinoille. Ja nyt jos vaihdatte diaa, kiitos, kakkoseen sieltä. Ja meidän palvelun nimi on todellakin Meet Food Export Talents. Vaihtuuko? Mulla näkyy vain tuo eka slide. No niin, kiitos. Ja tämä on meidän palvelun nimi ja tarkoitettu sekä yrityksille, jotka hakevat osaajia, ja sitten myös työnhakijoille, jotka haluavat hakeutua kansainvälisen elintarvikeviennin pariin. Mutta tänään puhutaan, miten voidaan auttaa teitä yrittäjiä. Ja tänäänkin on kuultu paljon siitä, että kun yritys tähtää sinne kansainvälisille markkinoille tai on jo siellä, niin siihen toimintaan tulee paljon sellaisia työtehtäviä töitä, joita ei ehkä itse halua tehdä tai osaa tehdä tai ei riitä aikaa. Ja nämä tehtävät voi liittyä markkinointiin, logistiikkaan, myynnin edistämiseen, hyvin monenlaisiin siihen yrityksen arkitoimintaan. Ja sitten on tullut paljon tuolla puheenvuoroissa just esille, että yritykset on saanut apua hyvin paljon eri viranomaistahoilta ja organisaatioilta, mutta on paljon sellaisia, missä tämmöinen viranomaisten apu ei ehkä yksin enää riitä ja tarvitaan oikeasti sitten siellä yrityksessä joku, joka niitä asioita selvittää. Ja yhtenä esimerkkinä, vaikka jos on aloittelemassa kansainvälistymistä, niin on tämmöiset vaikka pakkausmerkintöihin liittyvät kohdemaan säädökset, että miten näiden kanssa toimitaan, niin on hyvä, että siellä on sitä osaamista. Ja tietysti tänä aikana verkkokaupasta on puhuttu, korona on lisännyt verkkokaupan suosiota räjähdysmäisesti, niin monissa yrityksissä on havaittu, että miten tämä homma nyt hoidetaan ja kuka sitä nyt sitten osaa. Ja meidän palvelu on tosiaankin niin kuin tarkoitettu eri vaiheissa oleville kansainvälisille yrityksille, että ei puhuta pelkästään vientipäälliköistä, vaan ihan vientiosaajista jo ehkä siellä kansainvälistymisen alkutaipaleellakin. Tämä on hyvä muistaa. Sitten tätä diaa kun katsotaan, niin meillä on tosiaan 3 palvelua tässä meidän Export Talentsissa, ja nämä lyhyesti esittelen, mitkä ne on. Eli Meet Fast on meidän suorarekrytointipalvelu. Jos yritys on jo siellä vientimarkkinoilla ja on selvät sävelet, että halutaan henkilö ihan oman yrityksen palkkalistoille, niin puhutaan silloin Fast-vaihtoehdosta. Sitten Flex, joka kuullaan ehkä kohtakin vähän lisää, on erittäin suosittu sellaisille yrityksille, jotka ei halua ehkä vielä omaan yritykseen palkata omille palkkalistoille sit vielä vientiosaajaa, vaan puhutaan henkilöstövuokrauksesta, eli keikkatyöntekijöistä. Ja tämä on erittäin joustava tapa sekä sille yritykselle että sille työntekijälle. Sovitaan, räätälöidään aina yrityksen tarpeiden mukaan. Ja silloin tämä henkilö on Fennopromon palkkalistolla, ei vielä siellä yrityksessä. Eli on hyvin helppo tapa aloittaa. Sitten 3. vaihtoehto on Meet Prep, meidän rekrytoiva valmennusohjelma. Ja tämä on suunnattu nyt uusmaalaisille elintarvikeyrityksille. Ja tässä on tämmöinen koulutusohjelma, jonka kautta sitten rekrytointi tapahtuu yritykseen. Ja siinä saa sitten valmennusta siihen osaamisen kehittämiseen sekä se koulutettava että sitten myös yrityksen edustaja on mahdollista osallistua. Ja toki sitten meidän kautta saa aina apua myös, jos kiinnostuu jostakin näistä vaihtoehdoista, niin millä tavalla sitten esimerkiksi tämmöistä rekrytointia voi sitten, miten siihen voi hakea näitä rahoituselementtejä eli rahoitusta, niin voidaan auttaa sitten siinäkin, että on hyvä muistaa. Ja jos vaan yhtään kiinnostaa, niin olkaa rohkeasti yhteydessä, laitatko Miikka sen viimeisen dian, siellä on yhteystiedot, ja sitten Ida laittokin sinne chattiin sen meidän Meetin
nettiosoitteen, eli siellä on lisätietoja. Ja sitten jos yrityksenä kiinnostaa teitä, niin siellä on sellainen kohta, missä voi jättää teidän yhteystiedot, niin meillä on sitten teihin päin yhteydessä ja voidaan yhdessä miettiä, että olisiko tämä ratkaisu teille, että löydettäisiin osaajia. Lyhyesti näillä sanoilla Meetistä. Kiitos. No niin, kiitoksia Hannelle. Eli me yhdessä Hannen kanssa ollaan tämä osaavan henkilöstön puolelta pitämässä tämä pieni osio. Hanne piti alussa noin 5 minuuttia ja minulle on varattu noin 10 minuuttia. Eli minä olen Kere Erik Porokylän leipomosta ja tosiaan niin kuin näkyy ehkä siellä kaikille, niin täältä Karjalastahan me ponnistetaan pitkälti Suomeen tällä hetkellä, mutta kenties tulevaisuudessa voimakkaammin myös maailmalle. Laittakaa vaan seuraava dia. Tosiaan ihan lyhyesti leipomosta tuossa perustietoa. Yrityshän on perustettu vuonna 1983 ja perustajina oli silloin minun isäni ja 2 veljeä. Yritys myytiin välillä jo pois, mutta veri veti takaisin ja minä tulin töihin 2012, eli noin 8 vuotta sitten ja sitten pikkuhiljaa myös osakkaaksi ja sitten pääosakkaaksi reilu 2 vuotta sitten. Ja tosiaan Suomessahan meidät tunnetaan ruisleivistä ja gluteenittomista tuotteista ja sitten gluteenittomilla tuotteilla me tähytään pikkuhiljaa tuonne maailmalle. Tosiaan viime vuosien liikevaihto on ollut noin 18 miljoonaa euroa, vähän rapiat. Ja kuten tuossa mainitsin, että olen ollut 8 vuotta nyt Porokylän leivissä ja ikään kuin siihen pohjaan tätä omaa kokemuspohjaani. Tämän 8 vuoden aikana tosiaan liikevaihto lähes tuplaantui ja henkilömäärä on kasvanut tuonne 130 henkilöön siinä 8 vuoden aikana. Ja vielä jos seuraava dia. Tässä on ihan lyhyt kuva vaan siitä, että missä sijaitsemme, eli täällä idässä, Pohjois-Karjalassa, Nurmeksessa ja Lieksassa meillä on tuotantolaitokset, Nurmeksessa isompi ja Lieksassa pienempi, joka tekee gluteenittomia leipomotuotteita. Lisäksi meillä on Joensuussa ja Kouvolassa myymäläleipomot. Ja sitten enemmän siihen päivän agendaan ja seuraava dia. Niin hyvä, eli jotakin osaavan henkilöstön merkityksestä tässä kasvun aikana. Et sinällään tosiaan kasvu on tullut valtaosin kotimaasta, mutta ollaan oltu jo useamman vuoden ajan maailmanmarkkinoita haistelemassa ja oltu messuilla Saksassa ja ollaan tarvittu siihenkin työvoimaa ja miettiä nyt millä tavalla tästä eteenpäin. Sinällähän kun näitte tuosta, että ollaan täällä syrjässä monesta isosta kasvukeskuksesta, niin siinähän on meille tietyt edut ja haitat tai haasteet. Sinällään etunahan on, että ketä täällä on töissä työväkeä, niin ei ole paljon aina työvaihtoehtoja. Meillä on hyvin sitoutunutta työväkeä, eli vaihtuvuus on vähäinen, mutta haasteena on tietenkin se osaavan työvoiman saanti. Ei ole korkeakouluja ja sen takia niin kuin etätyö ja semmoinen monipuolinen osaamisen hankkiminen on niin kuin arkipäivää. Ja tästä niin kuin esimerkkinä tosiaan ollaan muun muassa tällaista Meetflex-palvelua käytetty, mitä äsken mainittiin, että ollaan vuokrattu vientiosaamista Fennopromolta ja siitä on hyviä kokemuksia. Sitten ihan muuten, jos vielä palataan siihen edelliseen diaan, niin muutamasta asiasta, mitä tässä ehkä yrittäjän on hyvä huomioida, että yritys jos kasvaa, niin miten se muuttuu ja miten se myös muuttaa työpaikkaa. Yrityksenä, kun muuttuu yli 100 henkilön yritykseksi, niin alkaa olla vaikeammin johdettavissa ja tarvitaan jakaa vastuuta ja silloin joutuu ehkä enemmän luomaan pelisääntöjä ja se on vain hyvä huomioida, että nämä voi olla niille tekijöille ja työntekijöille niin kuin hankalampi hyväksyä, jotka on tottunut pienessä yrityksessä toimimaan ja yritys kun kasvaa mukana, niin jonkun verran yritys muuttuu. Mutta olen kokenut, että kuitenkin se pelisääntöjen tekeminen vähän niin kuin tarkemmaksi ja tarkemmaksi on kuitenkin kokonaisen johtamisen kannalta äärimmäisen tärkeä asia. Ja tosiaan
etätyöstä on hyviä kokemuksia tässä, kun meillä ei ole kaikkea ulkopuolista osa omaa työvoimaa ollut näihin tiettyihin tehtäviin. Et meillä on esimerkiksi Joensuun seudulla useampia työntekijöitä, jotka sitten ovat meihin aina etätyössä ja välillä käyvät sitten leipomolla, jos on tarvis. Mutta siitä on ollut paljon apua, että saadaan osaamista sillä tavalla meille. Ja sitten myös, ainakin tuossa jo aikaisemmin mainittiin yrityskulttuurista. Mielestäni tämä on sellainen asia, että kun olen rekrytoinut henkilöitä ja rekrytoidaan jatkossakin, niin hyvä on niin kuin tiedostaa, että minkälaisia me ollaan Porokylässä, ja on hyvin niin kuin huomannut sen, että se vähän niin kuin jakaa ihmisiä, että meille on viime aikoina ehkä hakeutunut sellaisia ihmisiä, jotka niin kuin huomaa, että minkälainen Porokylä on, ja oikeanlaisia tyyppejä on tullut. Matkalla on välillä ehkä tullut sellaisia, että on tullut isommista yhtiöistä ja tulee niin kuin tällaista kansainvälisistä jäteistä, ja kulttuuri on kovin erilainen, ja toisaalta meidän pitää mennä niillä vahvuuksilla, mitä meillä on. Hyvä, sitten jos saan sen seuraavan dian. Ihan lyhyesti vielä minun näkemyksiä siitä, että miten kasvu ja henkilöstö niin kuin yrittäjän silmin on hyvä huomioida. Ja tässä on nyt muutamia asioita. Eli ensinnäkin on hyvin tärkeää jakaa sitä vastuuta, koska yrittäjä ei osaa ja ei ehdi eikä jaksa tehdä kaikkea. Se on hyvin usein tullut vastaan, kun on meidänkin organisaatiossa esimiehiä monella tasolla, ja hyvin usein huomannut sen, että joka ei ole muistanut jakaa vastuuta ja luottanut ihmisiin, alaisiin, niin ikään kuin uupuu lopulta siinä työkuorma alla. Että täytyy niin kuin myös sallia virheet, että vaikka alainen ei tekisi niin hyvin sitä hommaa kuin siinä, niin silti sun pitää jakaa sitä vastuuta, antaa ja luottaa. Monestihan ne virheet kuitenkin kasvattaa kaikista eniten sitä tekijää tekemään asiat seuraavalla kerralla oikein. Ja tosiaan sen olen huomannut, että osaajia kyllä löytyy. Suomesta löytyy todella paljon korkeakoulutettua väkeä ja muutenkin hyvää työväkeä, mutta toki kisa on tosi kova näistä osaajista, ja näkisin, että meitä on ainakin auttanut, että mielestäni työnantajan maine on tällä alueella tosi hyvä, ja tästä niin kuin monia esimerkkejä siitä, että meille on hakeutunut töihin henkilöitä jo pari vuotta sitten ja huomannut, että tässä on tosi hyvä tyyppi, mutta meillä ei oikein vielä työtä. Ja sitten on mennyt pari vuotta ja hän hakee uudelleen, ja sitten huomataankin, että hei, nyt meillä alkaa olla se tarve, ja sitten me on voitu rekrytoida tällainen henkilö. Näitä on parikin käynyt tässä lähiaikoina. Ja tosiaan niin kuin itsestäni se on älyttömän hienoa seurata, kuinka on antanut vastuuta ihmisille ja huipputyypeille ja huomannut, kuinka ne ikään kuin vain kasvaa kasvamistaan, ja huomaa, että minua paremmat osaajat rupeavat tekemään sillä omalla alueellaan niin huipputyötä, ja sillä voi olla valtava merkitys meidän leipomolle ja koko tiimille ja menestykselle. Hyvä. Kiitoksia minun puolestani. Taisin pysyä suunnilleen aikataulussa.